Hyvää huomenta, tervetuloa katsomaan uutta vlogia. Kahvin keitossa, just tulin kotiin ja mulla oli tänä aamuna se labra ja se oli paasto, niin kyllä kuulkaa, niin laittaisin ton keittimen päälle. Kyllä kuulkaa kahvihammasta kolottaa. Keitin vähän niinku ekstra vahvaa kahvia. Mä keitän yleensäkin, kun mä keitän itselleni, niin mä keitän niinku aina 2 kuppia. Ja sit mä laitan puruja siihen 2,5, joskus jopa 3 mitallista. Mä tykkään vahvasta kahvista. Sitten joka aamuinen vitamiini. Kello on jo 10:50 ja mulla on täällä vielä editoinnit käynnissä ja pitäis mennä syömään. Ja siis miksi mä avasin kameran nyt on syy oli se, että mun pitäis oikeesti taas tehdä semmonen to-do-lista, kun taas katsoin tossa, kun mä imuroin tota eteisen mattoa. Mähän puhuin jo aikaa sitten, että mun pitäis katsoa TikTokista se vinkki, että miten saa sen maton kulman käännettyä niinku takas suoraksi, kun meillä on tosta aulan matosta se yksi kulma ihan kippuralla. Ja sit siihen osuu koko ajan. Musta tuntuu, että mulla ei ikinä kukaan soitanut, miten on sattunutkin. Mä saatte ihan väärän kuvan, että mulla on mukaan puhelin soisi jatkuvasti, mutta ei mulla todellakaan soi. Ai, miks tää teippi pitää tarttua näin tiukkaan näihin ihokarvoihin. Au! Video eksporttaa. Sitten mä menen nyt tässä välissä äkkiä syömään. Sitten mä tuun tekemään pikkukuvan, laitan videon latautua YouTubeen ja sitten yritän vielä kerätä tekstit tekeen. En varmaan kerkeä 2 mennessä saada noita tekstejä siihen, mutta yritän parhaani. Tuli niin pitkä video, että tuossa nyt kestää sitten tekstittää. Ruoka mikrossa tulossa ja katoin kelloa, että kyllä mä saan ottaa ruoan tonne tietokoneen eteen, mutta onpa ilma muuttunut. Siis aamulla kun ajoin kotiin, niin kaunis auringon nousu ja vitsi oli niin upea taivas ja olisi tehnyt mieli vaan pysäyttää auto ja kuvata sitä teille. Siis ihana semmonen punainen, ai että. Ja nyt meni ihan pilveen tuuleen ja oli se vissiin luvannut jotain lumimyräkkää. Oho, olipas se lähellä. Siis kello on 3:15. Ulkona hämärtää, siellä on pilvessä, siellä tuulee, siellä on sellainen niin myräkän alu, myräkän alku. Ja mä siis tosiaan nyt tulin pois työhuoneesta. Mielenkiintoinen vlogi! No, mutta tämmöstä nyt tänään. Mä en tiedä, miten mä sain tuuskattua tuolla noin ton vlogin kanssa. No siitä tuli itse asiassa aika pitkä vlogi tänään, niin varmaan sen takia menee sitten ne, no kuitenkin. Nyt kahvia. Sitten mä lähden kuskaamaan harrastukseen lastani. Ja sitten tiiä, mitä loppupäivä. Että onko niinku muilla tätä samaa kuin mulla, että kun tulee näin aikaisin pimeä, niin mun aivot ei jotenkin ymmärrä, että ei ole vielä nukkumaan menoa aika, vaikka on pimeetä, että niin jatka touhuamista vaan. Mutta siis jotenkin väsyttää paljon enemmän. Tääkin muuten, hei tytöt, teidän pitää siis noi D-tipat. Nää, mihin mä pistin noi D-tabletit nyt muistaa ottaa. Meillähän ei ole siis juuri koskaan niinkö kaikki valot päällä, kattovalot, kirkkaat valot. Jos ne on päällä, niin ne on silleen himmennettynä. Mut nyt mä ajattelen, että tiettäkö, kun siis pakko niinku huijata aivoja tällä valolla. Varsinkin tänään, kun mulla on niin myöhään, siis mulla alkaa vasta 9 illalla jalkapallotreenit, niin mun pitää teko niinku huijata mun aivoja luulemaan, että päivä jatkuu ja ei oo pimeetä, ei oo ilta. Voisi sanoa, että täällä on yllättävän siistiä, mutta kyllä täällä silti niinku hommaa on. Niin mä ajattelin, että mä teen nyt tässä, ennen kuin Petri ja Rasmus tulee, niin vähän pikaa siistimistä. Meillä oli tätä eilistä lihaperunasosen laatikkoa vielä jäljellä, mutta siitä ei olisi riittänyt ihan kaikille, niin Petri teki sitten Palermon pastaa, kun tuli töistä, niin syötiin vähän niinkö molempia sitten tällä ruualla. Tää oli tosi hyvää. Nam nam.
Petri lähti Rasmuksen kanssa allepainiin. Mä tarjosin kyllä, että mä voin mennä, mutta hän halusi mennä. Meinasin, että alan perinteisesti siivoamaan ja järjestelemään. Mut sen sijaan mä ajattelin, että koska mulla on tänään se myöhäinen futis, niin mä lähden nyt tässä välissä käymään Alman kanssa pihalla. Ja mä en tiedä, että on ehkä ihan turhaa tehdä nyt lumitöitä. Nyt vois melkein niin sanoa, että täällä on oikein myräkkä päällä. Lunta on tullut hetkessä. Almalla oli tämmönen jännittävä kohtaaminen tässä lenkin aikana. Kattokaa nyt siis tommonen jännittävä juttu tuolla. Ei, mikä siellä oikein on? Oi, että mikä siellä oikein on? Tää oli jotenkin niin huvittavaa. Oi vitsi. Siis siellä oli tommonen kaatunut tolppa. Tekipä hyvää. Ja siis hyvä mä sanoin Nellalle, kun mä lähdin, että mä käyn vaan äkkiä käyttää Alma. No yli 45 minuuttia olin lenkillä. Ai vitsi. Aina vaan pidemmälle ja pidemmälle käveli. Ja siis mehtässäkin on niin kauniin näköistä. Tommonen hämyinen. Ja se on jännä, kun tästä kohtaa tonne mehtää, niin näyttää ihan pilkkupimeeltä. Mut sit kun sä kävelet siellä, niin ei oo pilkkupimeetä. By the way, muistatteko kun mä ostin nämä korit, mitkä laitetaan tähän hyllyn alle. Nämä on ihan parhaat tähän tarkoitukseen, kun tuut sisälle, sataa lunta ja pipo on vähän semmoinen niin kuin koste, ettei haluaisi heittää tuonne muiden niin kuin kuivien sekaan, niin tuohon noin. Ja sit samaten hanskat, nuo voisi ottaa pois tuosta. Hanskat tuohon viereen. Ei tarvi jättää niin kuin levälleen ja tuossa ne sitten kuivahtaa sen verran. Nyt mä kerkeen hetkeksi rojahtaa tänne sohovan nurkkaan, nostaa jalat ylös, selata somea, lukea teidän kommentteja. Kiitos muuten ihan hirveesti teidän kommenteista tämän päivän vlogiin. Toi, missä mä itken sitä, kun mä en muistanut niitä... No hei, Alma. Kun mä en muistanut niitä päiväkodin naamiaisia, tuuks sääkin lohuttaa mua? Tiedättekö siis... Joo, eihän se niinku maata kaaja, mut siinä hetkessä, kun sä näet, että kaikilla muilla on naamiessa suut, ja sit meidän poika menee niinku tavallisilla vaatteilla, ja minä unohin. Mut kiitos teidän kommenteista. Vitsi, oottepa te ihania. Täällä on Rasse tullut nallepainista iltapalaan tekoon, ja täällä on Alma omalla paikallaan kahtumassa, jos jotakin tippuisiko sulle jotakin? Ja oli kyllä hyvä ratkaisu lähteä tuossa alakuillassa käymään siellä lenkillä Alman kanssa, nimittäin nyt sitten taas on semmoinen tosi niin kuin energinen olo. Niin. Reilu tunnin päästä alkaa jalkkisreenit. Hyvä, kato, tuli hienosti. Noi. Täällä tuiskuttaa lunta. Oho. Mistä tietää, että rakkaudesta laji? Kello 9:00 pelaamaan naisten kanssa jalkapalloa. Oh,
Ei vitsi, melkein.